Kiitos paljon. Hyvää iltapäivää kaikille. Tässä on ollut pitkä päivä. Mä seurasin siis myöskin täältä striiminä. Kaikki nämä aikaisemmat hyvät puheenvuorot oli sisällöltään. Mun nimi on Sadek Elva. Mä toimin tuolla Suomen mielenterveysseuralla kriisipuhelimessa. Oikea termi on kriisipuhelin, ei auttava puhelin. Siinä on pieni ero, mutta vähän samaa suuntaa. Ja enemmänkin painotan, että nyt tätä puhutaan tänään arabiankielisestä kriisipuhelimesta. Me lanseerattiin Suomen mielenterveysseuralla maaliskuun lopulla tällainen arabiankielinen kriisipuhelin. Muuten valtakunnallinen kriisipuhelin, eli suomenkielinen kriisipuhelin, sehän on ollut jo pitkään toiminnassa. Ja siellä pikatilastot on sellaisia, että 170 000 puhelua vuosittain ja resurssit riittää vastaamaan vain 50 000, eli 2/3 soittajista menee ohi. Tämä on STEA rahoittama ja myöskin tämä arabiankielinen kriisipuhelin on STEA rahoittama. Ja tässä on näitä yleisimpiä soittosyitä, ja tänään puhutaan siis arabiankielisestä kriisipuhelimesta, niin yleisimpiä soittosyitä on muun muassa 72% ahdistuneisuus, 31% masentuneisuus, mutta sieltä löytyy myös kolmantena 27% negatiivinen turvapaikkapäätös. Sieltä löytyy myös kans tällaisia pieniä highlight, ehkä kiinnostavia, on just tämä arjessa selviytymiseen liittyvät ongelmat, tai sitten rasistinen kokemus, oli se yhteisössä sisällä tai sitten kadulla, ne kiinnittää huomioon. Ja siis myöskin löytyy tätä maahanmuuttokriisiä, eli yhteiskuntasysteemiin sopeutumattomuus 9%, ja löytyy myöskin ihmisten toimintakäytös. Nämä on sellaisia, mitä soittaja mainitsee, sanoo, että häntä ärsyttää tai tämä on vaikeaa. Arabiankieliset soittajat siis. Ja sitten kuka soittaa kriisipuhelimeen, arabiankieliseen kriisipuhelimeen? 75% on miehiä, 24% on naisia. 1% ei tietoa, eli asiakas ei maininnut sitä erikseen siinä puheluyhteydessä, eikä kaikkien voi olettaa aina. Soittoiät, suurin soittoryhmä on 30-40-vuotiaat, ja sitten on 47% ja 30% on 18-29-vuotiaat. Eli 2/3 soittajista on siinä 18 ja 40 välissä. Ja sitten tässä näkee niinku niitä soittoprofiileja, eli kuinka pitkä on ollut Suomessa. Alle 86% soittajista on sellaisia, jotka on ollut alle 5 vuotta Suomessa. Aika pitkälti 2015 vasta tullut. Mutta sitten sieltä löytyy myös 7% yli 5 vuotta ollut ja 5% yli 10 vuotta. Ja tosi vähän on Suomessa syntyneet soittanut. Koska Suomessa syntyneet taas siihenkin on helppo ratkaisu. Jos minä esimerkiksi olen syntynyt Suomessa, niin mulle on helpompi soittaa suomenkieliseen kriisipuhelimeen. Olennaisempi soittaa siihen. Sen takia ei niin välttämättä eksy tänne arabiankieliseen kriisipuhelimeen. Sitten näkyy kulttuuritausta. Mehän jaetaan niin arabimaat enimmäkseen 3 osaa. Eli Persianlahden maat laitetaan sivu, Keski-Lähi-Itä, siihen sisältyy Syyria, palestiinalaisalueet, Libanon ja Israelissa asuvat arabiankieliset. Se on niin Keski-Lähi-Itä ja sitten on Pohjois-Afrikka. Muu 16%. Muu on, niin kuin, että se on jostain muualta, ei ole arabimaista. Se voi olla ihan mistä puolelta maailmaa. On soittanut Afrikasta, on soittanut aasialaisia, että kyllä se tavoittaa. Koska tämä ei ole pelkästään arabiankielinen kriisipuhelin, mutta myöskin englanninkieliset. Meidän päivystäjät päivystää molemmilla kielillä. 65% suuri soittoryhmä on Persianlahden maista. Sinne sisältyy muun muassa Irak. 16% on Keski-Lähi-Itä ja 4% on Pohjois-Afrikkaa. Sitten tässä on tilastot elokuun loppuun saakka. Eli yhteensä on tullut 212 puhelua. Se kuulostaa pieneltä, mutta sitten jos vertaa vaikka muihin lanseeratuihin uusia auttaviin puhelin, niin niissä ne luvut on alle 10 suurin piirtein, aika useimmiten ne ekan vuoden ajan. Meillä on myöskin WhatsApp käytössä, Viberit käytössä, koska some on tätä nykyaikaa, ja sitä kautta on tullut 99 puhelua soittoyritystä. Eli keskimäärin 46% tulee WhatsAppin tai Viberin tai sitten meidän oman kriisipuhelinsovelluksen. Meillä on siis pilottina myös oma kriisipuhelinsovellus, jonka voi lataa App Storesta ja Play Storesta. Sitten on chat-viestikeskusteluja. Nämä on sellaisia keskusteluja, missä se asiakas on käynyt koko kriisikeskustelunsa chattailemällä. Eli hän ei ole sitten soittanut. Se on vaan päätynyt siihen, että keskustellaan vaan.
Näitä on 43. Kokonaiskäydyt keskustelut on 90, joka tarkoittaa just sitä, että yli puolet edelleenkin tulee ei-päivystysaikaan. Meillähän päivystetään 4 tuntia joka arkipäivä, päivittäin arkipäivisin 4 tuntia. Ja suurin osa edelleenkin tulee esimerkiksi silloin, kun ei ole päivystysaika, eli keskellä yötä tai sitten viikonloppuisin, jolloin ei päivystetä. Keskustelukieli, 73% on ollut arabiaa, mutta 19% on englantia ja myös 8% on suomi. Eli on sellaisia asiakkaita, jotka soittaa ja puhuu molempia kieliä esimerkiksi, tai kaikkia 3 kieliä. Sitä on tosi, tosi yleistä sellaisille, jotka on ollut vähän pidempään Suomessa. Tässä on sitten, miten ja milloin voi soittaa kriisipuhelimeen. Meillä on mobiilinumero, se on helppo, 0401158202. Ja päivystysajat on maanantaisin, tiistaisin, torstaisin, perjantaisin kello 11-15. Keskiviikko se on iltapäivystystä, eli 17-21. Meillä on somepuhelut, WhatsApp, Viber ja oma tulkakriisipuhelin sovellus. Sitten mielenkiintoinen aihe on tämä meidän kotisivut, Mielenterveysseuran kotisivut. Ja ne on arabiankieliset, meillä on siellä niin kuin englanninkieliset, ruotsinkieliset, venäjänkieliset, somalian, kurdin ja arabiankieliset. Ja olettaisiin, että suomenkielinen Mielenterveysseuran kotisivut olisi ne suosituimmat, mutta ei. Arabiankielinen sivusto on suosituin yksittäiset sivut, missä on kävijämäärät. Ja ne luvut on erittäin huikeita, suuria summeja ja lähinnä arabimaista sinne eksytään. Ja tässä on hyvä mielenkiintoinen juttu myös huomata, että kun googlettaa vaikka ahdistus tai masennus arabiaksi, niin sieltä pomppaa se Mielenterveysseuran arabiankieliset artikkelit heti ensimmäisenä. Heti perä tulee WHO:n arabiankieliset sivut ja kolmanneksi tulee Wikipedia. Et ne on niin suosittuja. Ja suurin, niin kuin lähikulta sanoi, että suurin osa ei ole täällä Suomessa, jotka vierailee noissa sivuissa, vaan nimenomaan arabimaista sinne eksytään. Meillä on ylipäätänsä kriisipuhelimessa on paljon myös vapaaehtoisia, koulutettuja vapaaehtoisia. Meillä on koko ajan rekryt auki, sijaisrekryt ynnä muut vapaaehtoisrekryt. Ja kovasti siis halutaan, etenkin tuohon arabian ja englanninkieliseen tarvitaan lisää päivystäjiä. Suomenkielisessä sitten tarvitaan lisää resursseja, jotta voidaan vastaa siihen niihin 2-3 osaan, jotka menee ohi. Toki se eroaa vähän soittoprofiilit ja ryhmät. Et suomenkielisissä se ikäluokka menee vähän suuremmaksi ja yksinäisyys on niitä suurimpia soittosyitä, kun taas meillä se menee aika pitkälti tähän tiettyyn ryhmään, alle 5 vuotta Suomessa olleisiin. Mutta soittajia löytyy ihan laidasta laitaa, ympäri Suomea on soittajia, miehiä, naisia ja ihan erilaisia kriisejä, eli erilaisia elämäntilanteita. Tähän alkaa pitkälti mun esitys päättyy. Tuolla olisi ulos lähtiessä pöydän vieressä on meidän esitteitä. Niitä saa ottaa mukaan, niitä saa viedä muihin paikkakuntiin. Ja saa myöskin vinkata näitä meidän kotisivuja, arabiakielisiä kotisivuja, myöskin tälle eri paikkakuntiin ja valtakunnallisesti. Toivottavasti saadaan sitten lisää kans koulutettua vapaaehtoisia ja päivystäjiä, sillä tämä tarve on kyllä kova ja se kasvaa koko ajan. Kiitos paljon.